Tosiaan, niin mä vain tehdä vaikka mitä ihmeä tonttuurmia, että tää rastaa ne huomioon. Ties vaikka roppe. Näin oi. Jos tulee 500 tilaa tänään täyteen, mä kerron mitä roppe tekee aina sen huoneessa. Okei, siis läki. Eli, mun on pakko kertoa tää nyt. Roppe on ihan pienestä pitäen. Aina kun se menee nukkumaan, niin se petee hampaat. Sori kaikille, mun ei pitänyt kertoa. Mutta kyllä on vähän suuri. Viesti. Viestittelijä, no niin. No niin, ihmeessä voitte munkin chatissa jutella. Siellä ei oo pakko olla ihan hiljaa. Mä kyllä luen teidän kommentteja. Että tää on sitten oikeesti viimeinen peli. Mun äiti. Joo. Toi oli läppä, ei ollutkin. No joo, kyllä se oikein. Se ei oo kovin kiva. Päivää, Finn Kasper. Mulla on kerroin. No. Tuu, täällä on äijä. No. Mistä? Ootko ihan tosissani? Joo, mun menee fiilis. Mä lähden karkuun, lähet säkin. Joo. Oh my god! Mun aim oli kyllä ihan pyllystä, mut ihan oikeesti. Jos mä tää voi... Niin, mut siis mun aimia tälle oli ihan niinku... No siis mä aloitin Finn Kasper, mä aloitin tän nelossiisonilla. Joten mulla on 260, noin. Ja Roppella löytyy voittoja, paljon sulle löytyy? 120. Se ei oo pelannut tätä niin paljon. Mut siis niinku okei, vaikka mä pelasin ton niin ihan huoltistomasti. Mutta toi klatsi, miten mä yhtäkkiä vielä pääsin sinne? Niin, Reva. Ei ookka. Niinku joku vaan niinku, ne ei oikeesti, ne vaan niinku... Niin. Mut jos niinku oikeesti teillä on jotakin tavoitteita tässä pelaamisessa. Mutta tajusitte sitä mitä mä tarkoitin? Hyvä, hyvä että tajus. Silloin 1150, mulla on se aloitti kakkossiisonilla. 1150 kertaa. Paljon mulla on Soul Squad voittoja, mulla on yhteensä, en mä tiedä. Siis mulla on 100. No arvokkaa paljon mulla on kärrättyjä voittoja. Siis mulle kärrättyjä. Siis on nollassa. Joskus joku 5 päivää sen jälkeen, kun portti täytyy tarkkaan peli. Hei, tää on sitten viimeinen peli. Hei, tää on joku, skörmi tää peli. Kato kuinka paljon äijää tällä alueella. Oho, nyt tää on se vähän pelottaa. Ai! Varo. Mä vaan käänny hetkeksi. Hyvä, tulee. Roppe, älä käännä niille selkää!
En mä käännä nyt sen mitään. Niin vaan vähän piilauksia. Mä tiedän, onko se enää fighteri. Oota. Onko se hyvässä suojassa? Roppe nyt ampuis tuota toista. Mitä? Oota. Me puskee! Joo. Mä tiputan sen ainakin se toinen. Saat vielä. Fuck off. Ei! Lisää tiimeä! Varo, varo! Laita riftiko! Laita riftiko! Missä se on? Ei! Revaa vaan! Reva! Mä sain noin niin loviks! Tota, mulla on sulle tässä vedä peräpaaniksi toi toinen ja vedä... Anna toi metkitti, toi metkitti. Missä metkitti? Asia, mä täällä hokeessa asia. Olin niin hätänen. Mä saan. Oh my god, chatti! Nyt ihan oikeesti. Mitä se metkitti jätki on? Onks sun mitä hiiliä kannassa? On! Noi minit. Oh my god, chatti! Mä sain niin loviksen toisen. Sitten tapahtui joku kaostilanne taas, mä mokasin ja... Mut huhhuh. Jätä mä ison vähän. Okei. Okay. Mitä sulla on kannossa? Mulla on skarri, heavy, sitten huntingi ja nää grappleri ja battle. Ota grappleri tälle toi. No ei kai. Otat. Äijät, nyt jos tää voitaa, niin mä laitan. Tää saattaa olla voitto. OMG. Miksi se on enää työkalu? No... Lähes full matsku sille. Mä... Se... Matsku, mä voin vähän... Mulla on 900 varmaan. Noin. Joo. Varmaan. Niin kato, kun mä vähän vähensin mun modea, kun mulla oli niin paljon modea, mä tajusin, että ei ihan kaikilla. Nais, mulla on tappoikka 19 tällä hetkellä, ja tota, mä en oo varma, tietääkö mun yks kaveri tällä hetkellä. Oi, tässä on lähellä äijä! Lovi. Mä etin mun snipun vetää. Ei haittaa, mä sivun tän. Meitä ryssitä. Nää on molemmat lovei, nyt ryssitä. Ota varovasti mut, mä oon ennenkin tippunut, mut sitä sun ei pidä tietää. Nyt saa krappata tässä myös siihen. Täällä on iso sieldi. Komaro, pöp! Mä laitan tän YouTubeen. Mä laitan tän huomenna YouTubeen. Vaikka tää ei ollut mun ehkä elämäni paras matsi, mut tää oli silti oikeesti. Mulla on kolme isoa. Kuhan kukaan 165. Kuhan ei kukaan kuule näitä mun huutoja. Kuhan nyt ei lähtis sähkö. Rope. Oh my god, nyt äiti tulis. Kelaa. Nyt äiti tulis. Äiti tulee. Pelataanko täällä lähtis vielä? Mene tonne laiturimäkkiin. Okei. Okay. Portakortissa se on sit riski. Et jos sieltä joku ampuu mä, niin se on riski. Hei, mennään alueelle ja blokataan muiden pääsy sinne. Noni, tänne näin. Ei kun tossa on alueella jo pari äijää. Me ollaan tässä alueella. Hei, se on yksi näitä äijä. Ei oo, siellä on kaksi. Niin, mutta siis yksi näitä äijä. Sen lisäksi, joo, niin on. Come on, äijät. Mehän voitetaan tää vai mitä, chatti? GG ja chatti! Ensimmäiset mun kattojat muistaa. Oh my god, tuolla on ne kaikki kolme äijä. Oot, noin ei saas tehdä, mut mä oon vähän jännittää. Älkää kertoko kellekään.
yksi ilman sieltä sieltä. Knocki, hyvä! Knocki, hyvä! Knocki, hyvä! Knocki. Hyvä! Nyt mennään! Oh, yksi äijä! Yes, se on nokissa! Nyt on enää yksi oikeesti äijä. Mitä takaa? Se on takaa! Se on takana mun beississä! Mun beississä! Tää ei oo totta, jos me tää hävitään! Jos tää hävitään äijät! Ruppe! Kukaan ei nähnyt sitä. Mä Ruppe alkasin tanssimaan siinä. Mä alkasin tanssimaan. Aloin. Oikeesti äijät. Mitä takaa? Se on takaa! Oikeesti äijät. Mitä takaa? Se on takaa! Kun mä luulin, että se oli siellä se viimeinen äijä. Mä alkasin tanssimaan. Mun chatti näki. Mun chatti näki. Laitanko mä ton YouTubeen? Olihan toi aika siisti. Tossa oli niinku niin hulluja tilanteita. Kuuntele.